Tervetuloa uusimman videon pariin. Tällä videolla selvitetään taas sitä kuuluisaa Lapin taikaa. Käydään kalastelemassa eri kalalajeja virtavesissä, noustaan korkeille tunturille. Selvitetään, mikä on se yöttömän yön Lapin taika. Tervetuloa mukaan! Täällä ollaan, Lapissa. Jälleen. Meillä on hei huikea päivä tulossa. Meiltä on tosi usein niin kysytty sitä, että haluais harjusta ja taimenta pyytää. Ja tapoja siihen on monia. Yksi tapa on sellainen, että lähtee vaan niin semmoiseen reissuun seikkailemaan, ehtimään niitä kalapaikkoja. Jos on aikaa, se on mukavaa ja palkitsevaa. Mutta joskus kun on tilanne, että on vähän tiukempi aikataulu, niin me käytetään silloin kalastusoppaan palveluja. Ja tänään meillä on matkassa Niskasen Petro. Ja Petro johdattaa meidät ja sinut siellä niin harjuksen ja taimenen kalastuksen saloihin. Reissuhan alkaa aina kahvijuoniin. Niin, tietenkin. Minkälaista päivää meillä on tänään niin luvassa? No tämmönen pieni joki. Ja ajattelin, että keskitytään pintaperhokalastukseen ja harjukseen. Mutta täällä Lapissa tieten etuna on se, että melkein kun vesi virtaa, niin siellä löytyy sekä taimen että harjus. Just näin. Eli monipuolista settiä, mutta saako myös virveli lähi? Totta kai. Hyvä, minäkin saan sitä. Mullakin on mahdollisuus. Just näin. Elikkä perhokalastusta, virvelöintiä, harjus on kohdekala, mahdollisesti taimen, siellä on myös ahvenet ja hauet. Nyt juuvaan kahvit ja kohta lähdetään sitten välineiden, kalastuslupio ja muun infon pariin. Ei muuta kuin pysy mukana. Nyt puhutaan muutama sana harjuksesta yleisesti. Mitä harjus tuolla virtavesissä ja lammissa ja järvissä syö? Kyllä minun kokemuksella niin kuin kalastusmuodoista harjukselle on tehokkain pintaperhopyynti. Et totta kai on tullut vahinkokaloja striimerillä, aika isojakin striimereitä uittanut, että se on, sanotaanko näin, että kaikki ruokane. Just näin, eli se syö hyönteistä ja tarvittaessa pikkukalaa. Kyllä. Just näin. No, mistä harjuksen parhaiten ja helpoiten tavoittaa, jos puhutaan, että lähdetään Lappiin? No, Lapissa harjuskanta on niin vahva, että käytännössä kaikista virtavesistä niitä löytää. Mutta tietenkin helpoin on niin kuin vaikka tämä meidän tämän päivän miljöö, niin ehkä tämmöiset vähän pienemmät joet. Ja niitä on isommissakin, Ivalojoki, Juutua, aika paljonkin, mutta huomattavasti helpompi tavoittaa, kun ei mene niihin niin sanottuihin massapaikkoihin. No jos lähdetään perhokalastustyylillä harjusta hakemaan, niin minkälaisilla välineillä pärjää? Semmoinen yleispätevin on 5- tai 6-luokkainen. Eli aika kevyet vehkeet. Mulla on nyt tänään itsellä mukana 9-jalkainen ja 6-luokkainen vapaa. Tällä voi heittää käytännössä kaikki perhot. Ihan isoimmat striimerit on hankala, pystyy kyllä, mutta monikäyttöisin niin ihan ehdottomasti 5-6-luokka. Ja siimalla, kelluvalla pärjää? Kelluvalla pärjää. Että ei kannata tehdä liian vaikeeta. Vaikka tämä kyseinen setti, niin se,
sen kun ottaa paketista pois, niin se on valmis kala. Just näin. Onko sulla näyttää, onko iso salaisuus, niin perhorasia. Sehän on monella, että ne piilottaa aina perhot, niin pystytkö sä tuota katsojalle pikkasen raottaa, että minkälaisella Lapin mies pyytää? No mä voin ihan vähän raottaa täältä. Mutta pinturirasia näyttää sekaavalle, niin kuin on rasia omistajakin. Täällä on vähän joka lähtö. On siellä Nalle Puhia on ja itse asiassa millä lähdetään liikenteeseen tänään. Luottoperho. Se on luottoperho. No sitten tuota, me seurataan sua tässä niin kuin perhokalastushommassa ja mäkin perhokalastelen jonkun verran ja myös tuota virvelihommissa, niin millä emppu aikoo tänään? Säkin oot kumminkin tuota Lapissa koko ikäs pyörin, minkälainen tausta sulla on harjushommiin? No joo, mulla on kanssa sama homma, että perholla on kalastanut tuota nuorempana tosi paljon kalasti ja niin kuin hän kertoi siitä, että pinturia käyttää eniten ja no, minun Ranualta niin tuota, me käytettiin vähemmän pinturia. Että käytettiin niin kuin tämmösiä streamereita ja sitten näitä nymfejä käytettiin. Ja oikeastaan niillä kalastettiin ja saatiin harjusta. Ja jonkun verran taimeita, ei, mulla ei mitään niin kuin isompaa taimeita, toki ei mitään nyt valtavaa isoa harjakaan, että onko kilostakaan näin. Ja tuota, mutta me olen sitten tässä välissä, on sitä melkein 30 vuotta, niin tuota, sitten kalastanut tätä lohta. Ja nyt on niin kuin taas vähän niin kuin uuden äärellä ja oppimassa perhokalastusta, mutta mulla kiinnostaa nämä Eumerin tuota, nämä uudet tuota, uistimet ja tuota, tämä virvelikalastus. Mä haluan tätä oppia. Se on ehkä tässä iässä, niin tuota, jollakin lailla niin haluaa vähän päästä niin kuin helpommalla. Ja, tuota, ja tässähän nyt on uusia uistimia ja minä olen näitä jonkun verran jo käyttänyt tuolla muissa vesissä ja toennut, että, tuota, että näillähän saa kalaa. Ja tuota, nyt ihan mielenkiinnolla tutkitaan, että miten täällä. Vuosi sitten oltiin Lapissa ja tuota, tämä uisti oli esimerkiksi yksi uisti, millä tuota, saatiin otettua se sinun menettämä kala tällä pois sieltä. Että eipä hän ryöstänyt uistinta. Ja tuota, no sitten nämä uutena, mitä nyt tänä vuonna minä pääsin testaamaan tuolla Ruunaankoskella. Käytiin kalalla ja tuota, niin, tämä uisti oli siellä. 95% kaloista saatiin tällä siellä. Ja on jännä nähdä, miten se tuota, toimii täällä pohjoisen vesissä, mutta jotenkin mä sitten niin uskon sillä lailla näin, että nämä pienemmät, nämä vois olla, tuota, tässä on monenlaista ja monen väristä, niin nämä vois olla aika kova sana täällä. Ja tuota, ja se, että mitä noita vapoja on sillä kokeillut, niin se on semmoinen perhovavan herkkyys, mikä tuntuu aika hienolta, sä tunnet sen kalan niin hyvin. No toinen on sitten semmoinen, mikä mulle on voisiko sanoa, että mitä haluan oppia, niin on nämä heittoperhot. Minä olen näillä kalastanut ja jotakin saanut, mutta mulla on aika alakutekijöissä näissä hommissa. Nämä mulla kiinnostaa myös nähdä, että miten nämä toimii ja miten näitä heitetään ja tuota, mikä on niin se... Se kuvio näissä, että on mielenkiintoinen nähdä, että nämä on aika värikkään näköistä tavaraa, että saapa nähdä, mitä niillä tulee. Juuri näin. Uuden äärellä ja tota, nyt kun harjusta ja taimenta pyydetään, niin setti on tällainen kevyt. Joo. Siinä tuota ohut kuitusiima, eli saadaan heittopituutta paljon ja herkkyyttä. Ja sitten tämmöinen jalompi kala, kun on siiman päässä, niin se ei jäykkää vapaa oikein kärsi, että se hyppää irti, että tämä vapaa myötäilee mukana. Ja pointti on siinä, että tämä on helppoa ja tämäkin setti on valmiina ostettavissa, että se ei tarvitse vieheempää. Joo, niin se on, että minähän niin tilasin silloin tämmöisen setin ja tuota, se vaan laitoin sinne kalastushoppaalle, että tuota, mihin on menossa ja mitä on kalastamassa, niin kaikki tuli valmiina, oli aika helppoa. Että, ja sitten se tosiaan se yllätti tämä, että kuinka se tuntuu loppupeleissä aika perhovavalta, kun on niin herkän tuntunut. Se oli yllättävää tässä. No nyt on niinku käyty harjus kalana läpi viehet ja välineet. Vielä se yksi tärkeä, eli lupapolitiikka. Eli mehän on hankittu nyt valtion kalastuksenhoitomaksut jo alkukaudesta.
Me hankittiin tänne myös lupaa, mutta mikä se oli? Elikkä se oli tuo Inarin erämaa. Tänne ehdottomasti kannattaa tulla tietenkin kalaan, niin 1564 numerolla. Just näin. Mutta löytyy tuolta erälupien sivuilta. Ja se kattaa niin tosi ison alueen ja antaa sulle sen mielenrauhan, että mulla on luvat kunnossa, voi hyvillä mielin kalastaa, mutta kannattaa siellä netissä tarkistaa ne erityisalueet, missä ei saa pyytää. Joo, eli täällä on myös aika paljonkin semmosia, mitkä niin vaatii erityiskohteet. Mikä on taimenen ja harjuksen alamitta? Taimenella on 50 senttiä ja harjuksella 30. Just näin, ja sittenhän täällä syksyllä rauhoitus tulee siinä elokuun lopussa. Kyllä. Ja se jatkuu sitten ihan sinne talvelle. Joo. Marraskuun loppuun. Kutuaika. Mutta näillä pääsee jo tosi pitkälle, ja tosiaan niin näitä paikkoja on lukemattomia, mitä voi itse tutkia ja opiskella. Varatkaa siihen aikaa, ja vinkkinä on se, että keskittykää aina yksi alue kerrallaan, mutta onhan, jos on oikein hätäinen kaveri, niin onhan Lapissa, voi vaihtaa päivällä 200 kilometrin päähän, mutta meillä on nyt se tilanne, että siellä muuten Lapin tiira otti kalan, eli yksi varmasti on saatu. Ja tilanne on se, että meillä on aikataulu aika tiukka, niin me valittiin tänään Petro. Ja me lähdetään, Petro, nyt sun matkaan, ja mä uskon, että meillä tulee mukava päivä, opitaan paljon uutta, ja ei mitään paineita sulle, mutta jos me yksi kala saamme, tai edes nähdään, niin me ollaan onnellisia. Se on hyvä tavoite. Nöyrillä mielin lähdetään. Millä mielillä, Eppu? Aivan hirmu nöyrillä mielellä, että niin kuin sanoit, yleensähän minä en saa mitään, mutta tosiaan jos minä etes näen sen kalan, niin sekin on paljon. Juuri näin. Ei muuta kuin kireitä siimoja kaikille. Mukava lähteä itsekin kokeilemaan. Mä ajattelin tänään aloittaa kalastukseni ihan tämmöisellä kevyellä virvelisetillä, ja tässä on heittosuositus viehelle 3-15 grammaa, että pystytään heittämään pienempää ja vähän isompaa. Ja tässä on ohut kuitusiima, niin saadaan heitettyä pitkälle, ja silti on kumminkin vetolujuus hyvä, että jos siellä joskus semmoinen vaurampi kala nappaa kiinni, niin saadaan se ylös. Mulla kaikki tavara kulkee tämmöisessä olokalaukussa. Ja täällä mulla on sitten kaikki mahdollinen. Löytyy viilat, sakset, systeemit löytyy tästä jojon päästä. Mulla on täällä vieherasiat. Sitten löytyy pikalukkoja. Mulla on pikalukkoille tämmönen oma lajitelma, missä on joka koko. Ja nyt on pieniä vieheitä käytössä, niin mä otan tämmösen SK:n pikalukon. Ja kertaus on opintojen äiti, niin vielä luistamaton solmu. Siima kaksinkerroi, viehenluko lenkistä läpi, tehdään yksi tämmönen umpisolomu, kiristetään, ja sitten tää toisen pään lenkki pyöräytetään tän lukon ympäri, ja kiristys. Se on siinä, eikä pohjoisenkaan vonkaleet saa sitä auki, ja sitten ylimääräiset katkaistaan täältä. Näin. No sit mä ajattelin siiman päähän, niin tämä, mikä toimi viime vuonna älyttömän hyvin. Oranssi, musta, jalo. Siinä on välkettä ja lentää pitkälle. Niin katsotaan, että mitä sanoo harjus tällaiseen. Ja päivän aikana kokeillaan erilaisia malleja. Tästä se reissu hei alkaa. Ei muuta kuin lähdetään katsomaan ja jaetaan teille kokemuksia ja onnistumisia ja mahdollisia pettymyksiä, mitä ikinä tuleekin, niin tästä se sitten lähtee. Sieltä on mahtavaa homma.
On mahtavaa homma. Kalaa kuitenkin. Taimen. Turvallinen liike täällä. Se on taime. On virtaa. On virtaa. Miltä se tuntuu? Päivä eka kiinni. Kyllä se aina tuntuu hyvällä. Apina pois harteen. No just näin. No just näin. Täällä vaikka nyt ei järin suuri kala, niin täällä nämä on äärimmäisen vahvoja. Just näin. Koska se on aina myös luonnonkala. Tässä on haavi, kun mä kysyin, että mut se on hyvä lähteä nöyrin mieli ilman haavia ja kameraa, niin saattaa kalaa tulla. Jep. Siellä näin. Tärkeä, kaunista touhua. Komeita, täällä on kalat. Ei sille, siitä ei pääse mihin. No virvelillä nakattu jonkun aikaa, niin ei tärppiä. Mä melkein arvasin sen teidän kohdalla. Joo, kyllä se on. Luonnon kala ei ole helposti koijattavissa. Ei se ole. Semmonen. Pirun komee. Kaunista. Ei muuta kuin. Sanoisin, että 40 senttiä about. Puhasta luontoa. Kyllä. Se on just näin. Ei muuta kuin. Ensi vuonna sitten 45 senttiä. Loistavaa. Näin, yes. Se ei ollut ihan helepoikalla. Ei ollut. Minä luulen, että tämä kellonaika on vielä vähän semmonen, että ne ei tuu. Mutta tuossa se meso tuota muutaman kerran pinnassa. Ja olisiko se sitten ollut 5. vai 6. perho. Se on vaan, jos näkee, että kalapintoa ja on aktiivinen, niin siihen suotta heittää pelkästään yhtä perhoa. Ei muuta kuin aktiivisesti vaihtaa perhoja, niin kyllä se lopulta hermo pettää kalalta. Ja näin, sitten näin, käy näin. Näin se kävi. Hieno homma. Täällä leirillä ollaan tuota, mihin aikaa päivästä on paras niinku kaloja tavoitella, että nyt on se kuumin aika päivästä ja aurinko on korkealla, koska se niinku potentiaalisin otti hetki. Kyllä se myöhempänä illalla on, että vielä on vähän turhan korkealta mollottaa, vaikka aurinko ei laske kokonaan ollenkaan, mutta sanotaanko, että kello on nyt 5 pintaan, niin parisen tuntia eteenpäin, niin sitten alkaa tapahtumaan. Eli täällä ei tarvi hätäillä, että vaihtaisi heti paikan, vaan odottaa, että se alkaa. Ei tarvitse, eikä sillä ei väittäisi, että sillä paikan jatkuvalla vaihtamisella, niin sillä ei voita mitään. Nyt on niinku kalareissa yksi parhaimpia hetkiä. Kyllä. Minkälainen menu on nyt semmoisella niinku evästalti? Tässä on nyt tämmönen tuota kahvia ja tuota sitten pistetään leipä ja vähän valkosipuli voita päälle ja tietenkin niitä. Muutakaan. Koskenlaskija. Sillä se on koski. Eikö se on koski, niin se on koskenlaskija. Tähän sopii teemme. Niin. Kunnon kahvit päälle ja tähän kun päiväunet ottaa, niin mä luulen, että se alkaa kalakin syömään. Niin. Kyllä. Taaskin ne velat lähtee. Sieltä se tulee!
näkeminä niin purjetta. No. Kyllä. Loistavaa. Se on aina, kun videoita ei ole hirveästi käsikirjoitettu, niin kun ei ole videoa käsikirjoitettu, niin taimen tuli ensin ja nyt tuli harjus ja näyttää iltaa kohden hyvältä. Kyllä näyttää, että tästä se vaan paranee koko ajan. Vähän kun työntyy tuuli, niin helpottuu vielä heittämään. Loistavaa, huikeeta. Vielä on aurinko korkealla, mutta muutamia kaloja saatiin. Joo, vielä se saisi siitä vähän painua. Painua alemmas, mutta nyt positiivinen juttu, niin alkaa aika öttiäistä olemaan. Just näin. Tuolla niskalla näyttää kans pintolan tuolla. Aloittaa ruoka kohta maistumaan. Kyllä se näin kuuman päivän jälkeen maistuu kohta. Mut nyt on selkeästi, niin kyllä perhomies on meitä pessy vähän niinku 300-0 tällä hetkellä. Niin se on. Ja eikä mä nyt sitä sano, etteikö se olisi muutenkin niin. Niin, että eihän tässä äärellä, että nöyränä pitää täällä olla. No, kyllä ei. Ei nämä kalat ei kyllä tuu ilman tuolla. Miten se, eikö se kuulu, että, että joki antaa, ei sieltä oteta? Onko Emppu murheita? Ei. Eihän tällä voi olla. Se on ilma on viimeisen päälle. Seura on viimeisen päälle. Maisemat on viimeisen päälle. Ja kalastaminen on mukava. Millä logiikalla sä pistit nyt heittoperhon päähän? Tuossa on semmonen tosi syvä monttu. Tuo varmaan, mä arvioin jopa 4 metriä tuossa, niin mä yritän päästä sinne niin kuin mahdollisimman pohjaan sinne, kun normaaliperholla se ei oikein mene, että pitäisi painottaa. Mutta tämä on hyvä, kun tässä on painoa, niin mä heittelen sitä monttua, että jos sieltä innostus kalaa tarttumaan, niin eihän sitä koskaan tiedä. Mutta mä luulen, että ilta kun tulee, niin avot. Nyt on sellainen tilanne, että rannassa hirveä pusikko, ei pysty heittämään siitä rannasta ja sitten tuossa eessä on heti metrin päässä 4 metriä syvää. Niin nyt kokeillaan sitten tällä pro-setillä, missä on painava lyhyt ampumapää ja mulla on toisessa päässä hyvin kellunta-aineella kyllästetty pintaperho, niin kokeillaan heittää pintaperho, mutta alaheittotekniikalla. Sehän ei pitkään kellu, se on aina yksi heitto ja sit kuivatellaan, mutta katsotaan. Sieltä täällä aijetta tarvitaan. Oli ensimmäinen! Kyllä täällä takuria heittää. Paljon pitää olla kalaa. Heti kävi semmonen tilanne, meni tuo aurinkopilveen ja sieltä tuli taimen. Se otti sieltä tuli taimen Goddard-kädikseen nappas. Tummia ovat.
Ei muuta kuin isompana takaisin. Meni aurinko pilveen, niin saman tien ja siinä kun mä kovaa vedin sisälle. Ei tullut vielä kohdekalaa, mutta muutamia taimenia ja onhan tää hei ihan käsittämätöntä hommaa. Katsokaa mitkä maisemat selän takana. Täällä saa ihan vapaasti olla ja mihinkään ei ole kiire. Kyllä se kalakin vielä sieltä tulee. Kato! Ei että! Mahtavaa! Kyllä pieni. Niin, että sais kirreillä tietysti. Niin kuin maisemat on kohillaan. Kekka taimenen poika. Sille kelepas yllättävän iso pinturi. Se aina pistää veren kiertämään. Laitta. Suuret kiitokset Petro. Meillä on ollut huikea päivä takana. Kohdekala harjus. Petro sai. Kohdekala taimen. Petro sai. No minäkin sain muutaman pienen tammukan ja Emppukin sai. Kyllä. Elikkä ei. Luonto on meitä palakinut. Säähän oli huikea, aurinko paisto, hyttysiä ei ollut niin paljon. Tuuli oli jonkunmoinen ja luonto meitä soi. Et fiilis jäi tosi hyväksi. Ja sitten hei, jos te luulette, että täällä Lapissa on sääskiä, niin ei täällä oo. Että joitakin sääskiä täällä on, mutta ei täällä ohvia tarvi käyttää. Ei tällaisilla reissulla tarvi. Tää paikka, missä me oltiin, tää on äärettömän kaunis paikka. Ja jos joku tuolta katsojista haluaisi tänne joskus tulla, niin miten Petro tämmöiseen paikkaan pääsee? Sun kanssa? Varmasti tällä hetkellä paras keino on Instagram ja tai ylipäänsä sosiaalinen media ja sitä kautta yhteyttä, niin se on, kaikki on mahdollista. Instagramista löytyy Peetu Niskanen. Ottakaa sieltä seurantaa, pääsette Peetun reissuja sieltä seuraamaan. Ja tosiaan, jos kalahommat kiinnostaa Peetun kanssa, niin yhteys. Meillähän oli huikea tää sattuma, että päästiin tänne ja opittu tosi paljon. Kyllä. Että jos perho lässähti, tai pintaperho lähti pinnassa viistämään, niin sai ootella. Mutta sitten kun sai sen heiton sujumaan, se hienosti laskeutui siihen veen pintaan ja se vapaana sai mennä, niin siinä pärskähys kävi ja sitten vaan kiristi. Mähän sen päivän ainoa oman harjuksen karkuutin sillä, kun mä en pitänyt tarpeeksi tiukalla leikein sen kanssa, niin sehän puristeli itsensä irti. Niin siinä vaan yleensä käy. Irti, että huikea päivä. Tänään oli perhokalastusta ja seuraavana sitten mihin me Emppu lähdetään? Joo, mehän lähdetään Utsioille nyt, eli Utsion kylään lähdetään varsinaisesti. Ja voisin sanoa näin, että ei sitä vielä oikein tiedä, mikä on huomenna meillä ohjelmassa, mutta pohjoista kohti. Pohjoista kohti, mutta päivän tavoite oli harjuksen pyytäminen. Se onnistui, käytiin video alkuun läpi, missä niitä harjuksia on ja minkälaisilla luvilla niitä ja välineillä pyydetään. Saatiin taimentakin, tai oikeastaan tänään meni sillä, että saatiin enemmän taimenta. Se on välillä. Sitä ei tiedä, mikä se milloinkin syö. Se oli jännä kyllä tässä paikassa. Yleensä se on täysin päinvastoin, mutta ihan kiva näinkin.
just näin. Ja se taimen mikä tänään tuli, se oli pikkasen alamittainen, mutta hyvän kokoinen kala, tällainen villiksi luonnonkalaksi. Se ei ole ihan joka päivästä kumminkaan. Ei se, ei ole täällä, että kyllä niin kuin sanotaan plus 40 senttiset kalat, niin ne on työn takana. Just näin. Ne on viisaita ja elämää nähneitä, niin niitä ei ihan helposti sitten koukuteta. Mut hei, haluatko lähettää terveisiä? Siellä suo katselee aikamoinen joukko. Ihan sana on vapaa. Ei muuta kuin pohjoisen vesille kalaa vaan. Täällä lääniä riittää ja kalastettavaa. Kannattaa muistaa se, että massapaikat ei ole aina se paras vaihtoehto. Siinä oli hienot terveiset, ei muuta kuin pysy reissulla mukana ja tuhan käymään Lapissa. Vaimolle terveisiä. Ja äitille tietenkin. Äitille ja kotiväelle tietenkin sieltä. Niin palataan ja uusia seikkailuja odotellen. Morjens. Moro.